Ja se on morjesta. Nyt me lähdetään meidän roadtripin viimeiselle etapille. Me ollaan lähdetty Saudi-Arabiasta täältä, kuljettu täältä aika monen maan kautta, menty täältä Venäjälle, sieltä Romaniaan, sieltä Valko-Venäjän läpi Puolaa ja nyt ollaan Puolassa ja tätä mä en enää jaksanut ajaa, joten nyt me mennään täältä sitten lautalla Helsinkiin ja nyt maksetaan siitä hyvästä 3 000, että me ollaan 30 tuntia siellä paatissa ja ollaan aika lailla myöhässä nyt sitten lasketaan meidän toimituksen kanssa. Reittiä. Ja katsotaan mikä meidän tilanne. Me ollaan nyt jo myöhässä siitä. Joten katsotaas mitä täällä nyt. Oho, ei pikakeikkaa. Katsotaas nyt, mitä Helsingistä. Turku meidän piti alun perin mennä. Niin, jos käytäis hakemassa Nesteeltä. Hylätään tää keikka. Me joudutaan maksaa vaan 12 tonnia miinusta. Me ollaan nyt jo myöhässä niin paljon, että me ei tulla tosta keikasta saamaan pennin hyrrää. Niin se on ihan sama maksaa toi. Ja mennään sinne alkuperäiseen Turkuun ja otetaan se Nesteen keikka, eli tosta. Aloitetaan reitti. Kello on nyt 3 yöllä. Ja ollaan tosissaan Helsingissä. Ajat ylinopeutta. Ei ollut niinku mitään järkeä lähteä sinne Kristiinan kaupunkiin viemään sitä samaa kuormaa kuin oltiin noin paljon myöhässä. Sadan metrin päästä käänny oikealle. Käänny oikealle. Ja eipä tullut muuten tommosta Nesteen aja suoraan eteenpäin. Kyllä ajettua tässä. Aja suoraan eteenpäin. Ikinä. Ja sitten käänny oikealle. Käänny oikealle. Hetkonen. Mistä toi on? Miten Helsinkiin voi olla noin paljon? Ei juman kautta. 43 minuuttia aikaa. No nythän me tehdäänkin sitten tällainen homma. Me pysäytetään meidän auto. Me otetaan toi karttanäkymä tohon. Mä menen täältä mun valikoista tänne. Ja nyt vähän, eikä ihan vähänkään huijata, vaan me mennään täältä vähän lentelemään. Tää on näköjään ihan eri puolella Helsinkiä sitten. Me ei ehditä tänne muuten ajamaan. Ja sit meillä ei oo keikkaa Turkuun sen jälkeen. Me ajetaankin tähän. Lasketaan uutta reittiä. Ja
Käänny vasemmalle. Otetaan vielä toi näkymä pois. Ja näin me ollaankin yllättäen täällä nesteen pihalla. 100 metrin päästä. Miten sattuukin? Käänny vasemmalle. Näin, siellä on nesteen. Ui, siinä on portti pysähdy. Olet saapunut kohteeseen. Ja sieltä ja siinä on nesteen. Katsotaan. Ihan aipa siellä. Eipä siellä nyt oikein muutakaan semmoista ois ollu. Tuleeks tää nyt? Ei, eli se on sieltä. Pitäisikö ottaa toi likainen nesteen kärry, se näyttää hienommalta. Eli Helsingistä Turkuun polttoöljyä. Näköjään jossain Turun toisella puolella. Olisiko se Naantalissa sitten kuitenkin? Eikö sen Turku lukee? No en tiedä, miten noin pitkä matka. Nyt pitäisi olla 150 km kuitenkaan. Käänny oikealle. Oikealle. Taitaa kyllä tosissaan olla ensimmäinen kerta, kun mä näen, että tässä on edes nesteen peräkärry valittavana tavallaan niin kuin itelle ajoon. Vaikea ajaa tuolta takaa. Mut joo, nyt kun me ollaan niinku tänne Suomeen päästy ja saadaan vihdoin ja viimein tää roadtrippi nyt niinku päätöksensä. 100 metrin päästä käänny vasemmalle. Voi taas vetää semmosia niinku yksittäisiä juttuja, mitä on tossa matkan varrella tullut mieleen, että vois joskus ajella ne. Pitäisi ainakin aika pitkälti päästä kyllä moottoritietä varmaan painelemaan, että mikäs muuten tämä polttoainetilanne on ihan hyvä vielä. Näkikö sitä täältä ajotietokoneesta kanssa? Näkee noi samat tiedot, eli 900 km vieläkin pääsis. Toinen oli kyllä ihan typerä, mua alkoi ärsyttämään. Pysy oikealla. Ärsyttämään niin kuin ehkä eniten tuossa. Oikealle. Mennään nyt kehä kolmoselle näköjään, niin eniten alkoi ärsyttää toi. Ajaa liittymästä oikealle. Panssarivaunun kuskaus taas, sitä niin paljon vedettyä, että siinä oli se niinku isoin syy ehkä, miksi mä sen keikan halusin skipata. Ja sitten kun mä tajusin siellä Gdanskissa sen, että meillä menee siihen lauttamatkaan sama aika, kun
sen koko keikan toimittamisen olisi alun aikaan ollut, niin ei ollut niinku mitään järkeä sitten sitä enää, että siitä ei olisi käteen jäänyt rahaa. Niin se olisi ihan sama maksaa sitten se 12 tonnia, että saadaan se keikka peruttua ja otetaan tästä nyt tonne Turkuun se keikka, mihin me niinku alun perin piti mennä. Tullut tätäkin peliä kyllä tehtyä aika monta videota. En olisi niin kuin ikimaailmassa uskonut, että pysy vasemmalla löytyy niin kuin yhtään ainutta peliä, mistä mä tekisin edes noin 120 videoa tai edes 100 videoa. Et mä oon niin kuin, mä oon positiivisesti yllättynyt jopa niin kuin snookerin videoiden määrästä. Et vaikka mulla olikin siinä aika pitkä tauko. Tauko, kun ensin vedettiin pleikkarilla Robin Hallina ja nyt mennään sitten Ursenbacherilla PC:llä, niin silti siinäkin mennään jossain yli 60 videossa, mutta tätä nyt mennään jo reilusti yli 100. Ja tää on edelleen semmonen peli, mitä mä niinku jaksan pelaa, tätä on mukava pelailla ja mä pelailen tätä aika paljon niinku videoiden ulkopuolellakin. Et sit noin niinku monet muut pelit on silleen, että tuppaa noin videosarjat jäämään vähän ja sitten turhalla lyhyiksi aina, et sit tulee pitkiä taukoja ennen kuin jatkuu tai jos jatkuu ajan liittymästä oikealle. Niin näitä on nyt tullut, mutta nyt mulla on jotenkin semmonen fiilis kyllä kanssa, että mulla on ollut jotenkin niinku pakko tehdä tää roadrippi loppuun. Mulla on jotenkin jäänyt se painamaan tonne taustalle, että kyllä tää täytyy saada valmiiksi. Ja nyt vaikka mulla on tossa ideoita ollut kyllä vaikka kuinka paljon, että mitä sit seuraavaksi joskus ajellaan, niin mun lähtee tavallaan se pakko tän ETS:n osalta. Meneekö tepoilin rekka? Oi vitsit, mä haluaisin tepoilin keikkaa ajaa, mutta en oo nähnyt kertaakaan, mä en oo tiennyt edes, että lasketaan uutta reittiä. Tepoilin kärry siistii. Niin, voi olla, että nyt menee niinku muutamat muut pelit kyllä edelle sitten. Et mulla on nyt vaan haasteena se, että esimerkiksi niinku Desperados 3:sta mulla olisi ollut paikkoja, missä mä olisin voinut pelata sitä ja mennä eteenpäin, mutta mä en saisi niitä videolle niissä tilanteissa. Ja toisaalta mulla ei ole ollut oikeastaan semmoista saumaa, missä mä tekisin niin pitkää pätkää videota ja että mä pystyisin siinä samalla keskittymään. Tää peli on vähän semmonen, että tässä nyt ei haittaa, jos toi keskittyminen ei ole ihan 110%, niin näitä pystyy tekemään vähän joka väliin aina. Niin se on sitten ollut vähän se Desperadoskin semmonen, että sitä mä haluaisin pelata, mutta mä en ole nyt oikein pystynyt, kun mä haluan tehdä niistä sit videot. Mut sit siihen mä pyrin tossa kyllä jossain välissä panostamaan. Ja sit on tää latolöytöpeli. Sit mä halusin periaatteessa House Flipperiikin tehdä. Ja ehkä Cooking Simulaattori, Thief Simulaattori, Wreckfesti, ehkä The Hunteri. Mulla on kyllä niinku tolkuton määrä tossa pelejä, mistä mä haluaisin tehdä. Ja myös se MotoGP. Mulla on MotoGPn osalta aivan jumalattoman iso motivaatio-ongelma tällä hetkellä menossa. Niin haluaisin tehdä vähän niinku kaikesta videota. Ja katsotaan nyt. Ja mulla on nyt vähän se, että mä oon nyt näitä videoita tehnyt tonne YouTuben puolelle varastoon aika paljon, koska mä oon tässä itse asiassa varmaan siinä vaiheessa, kun ajat ylinopeutta. Aha, tälläkin 70 rajoitus. Siinä vaiheessa, kun nämä viimeiset videot tästä tulee julki, niin mä oon nyt varmaan mun lomareissuni jo tehnyt, mutta tosissaan tommonen lomareissu
Ajat ylinopeutta. Tässä tehdään, niin mä teen näitä tänne varastoon vähän aika pitkäksikin aikaa eteenpäin. Jotta sitten kun me tullaan reissusta takaisin, niin mun ei ole pakko istua tai makaa täällä sohvalla ja pelailla ja tehdä videota, koska mulla on nyt tässä siis, olette varmaan huomannut, että mulla tulee joka päivä kello 12 uusi video. Ja näin on ollut nyt jostain sieltä viime vuoden loppupuolelta asti. Ja mulla ei ole mitään pakkoa tehdä joka päivä video. Ja mä teen näitä oikeasti omaksi ilokseni näitä videoita edelleenkin. Mulla on niin vähän katselijoita ja tilaajia kuitenkin. Ajan liittymästä oikealle. Että tää on mulle vaan semmoista harrastetta. Tää videoiden teko, niin mulla on tullut vähän semmonen... En mä tiedä, onko haaste nyt niinku oikea termi. Mutta... kuitenkin. Niin, että mä tekisin joka ikinen video vähintään sen vuoden ajan. Ja... saas nähdä sitten. Hetkonen, missä me ollaan? Me ollaan ohikulkutiellä jo. Niin, jokainen video vähintään vuoden ajan. Ja nyt kun tulee tommonen viikonkin lomareissu tähän väliin, niin mulla täytyy olla siellä ennakkoon tehtynä niitä videoita. Ja sit tosissaan sen ajat reissun jälkeenkin vielä sen verran niitä videoita, että ei ole sitten painetta siitä, että koska niitä joutuu tekemään. Ja sen takia, jos jotain vaikka kommenttia tulee, että tee jotain tai pelaa jotain peliä, niin siinä on nyt oikeasti kyllä sitten viivettä. Ajan liittymästä oikealle. Viivettä sitten niistä ja sit kun on vähän tosissaan, kun lapset on tietty kesälomalla ja ne haluu pelata. Pysy vasemmalla. Niin se tarkoittaa sitä, että jos lapset on vaikka mummilassa hoidossa tai ne käy jossain uimassa tai jossain, niin silloin mulla on se hetki, että silloin on pakko tehdä videoja. Ja sen takia tää nyt on ollut vähän tää videoitten teko semmonen, että ne ei ole läheskään aina tehty silloin, kun mulla on se fiilis, että hei, nyt mä haluun pelaa. Vasemmalla. Vaan on se hetki, että nyt mun on pakko tehdä video, koska muu perhe on poissa. Ja se on vähän semmonen... Käänny vasemmalle. Mulla on muuten itseasiassa aurassa ja mä näytän huittisiin päin 41 pitkin. Onko mä täällä edes ajanut? Tossa on niinku auran ABC ja auran selli jäi tohon. Mulla ainakin näyttää kartassa, että mä oon tästä joskus ajanut, mutta en muista, on todella paljon aikaa. Ei, kun piirtääks se tohon karttaan koko ajan? Ei, olen mä siitä sentään ajanut, mutta en kyllä tällaisia muistanut ollenkaan. Ja tää nyt ei tosissaan, vaikka tää nyt näyttää, että Turkuun, niin tää ei todellakaan mitään Turkuun oo, että tää on jotain... Varmaan näillä mittasuhteilla ne taitaa olla ylänettä tai nykyistä pöytyä. 100 metrin päästä käänny oikealle. Eli hetkonen. Käänny oikealle. Ja sitten aja suoraan eteenpäin. Grandezza Boats, mikä tämmönen? Aja suoraan eteenpäin. Tai siis varmaan veneitä tekee, mutta en oo 100 metrin päästä käänny oikealle. Tossa näkyis tötsät, sinne täytyis päästä. Käänny oikealle. Tästä vai? Okei. Olet saapunut kohteeseen. Nyt ollaan sit hyvin lähellä meidän roadtripin päätöstä. Mun täytyy sanoa, että mulla on niinku aika helpottunut fiilis. Mua vähän turhautti siinä edellisellä videolla ne keikan aikataulut ja se meni suoraan sanottuna ihan pelleilyksi. Ja
olihan tääkin nyt vähän, että mä lentelin siellä maailmassa, jotta mä ehtisin tän keikan ottaa, mutta mulla ei ollut muuten edes silläkään väliä, mutta nyt tää kun sai tota nesteen kärryn perään, niin oli oikeastaan se syy, että mä näin tein. Oho. Ei, meni niin vino, että ei kelpaa. Sit mä käännän rattiin väärään suuntaan. Nyt kun on viime metrit, niin ei tule taas kyllä mitään tästä hommasta. Jes, se on siinä. Eli käsijarru päälle. Valot pois autosammuksiin. Mä painan tän roadripin osalta viimeisen kerran kärryn irrotusta. Ai että, nyt on todella helpottunut Turkuun tän mukaan, mutta mä väitän, että me ollaan Yläneellä tällä hetkellä ja meidän reissu on vihdoin ja viimein ohi. Oli kyllä todella monta maata tuossa vastassa. Eli lähdettiin Saudi-Arabiasta. Mä lähdin täältä Hagelista asti ja muistaakseni video lähti jostain täältä sitten liikenteeseen. En mennyt ihan sataa varmaksi sanomaan. Sieltä mentiin, muistan ainakin, että mentiin Eilattiin. Täältä mentiin ja sitten käytiin täällä Ar-Rutbahissa. Ja oliko se sitten Irakia vai Irania. Ja siellä oli vähän semmoinen meininki, että alkaa sota tulemaan. Sitten mentiin sieltä Damaskoksen ja Beirutin kautta Turkkiin. Täältähän me mentiin sinne Batmaniin, eli tänne. Täältä mentiin Hakkariin. Sieltä mentiin Ritseen, ja täältähän me ei löydetty keikkaa. Joten mentiinkö me peräti tänne Kutaisiin asti, mistä sitten löytyi se keikka. Ja tässä on ehkä yksi hienoimpia teitä, mitä on tullut tässä pelissä vastaan. Todella upea mesta. Sieltä me mentiin tänne jonnekin ja ostettiin Tikhoretsiksistä talli. Täältä me lähdettiinkin sitten Donetskiin ja tätä kautta tänne Galatiin. Täältä me mentiin sitten Bialystokiin ja Bialystokista Gdanskin kautta Helsinkiin ja sieltä niin sanotusti Turkuun. Niin kuin nähdään, me ollaan jo täällä melkein Tampereen ja Turun puolivälissä, eli kyllä tämä nyt jotain ylänettä on. Ja sitten kun jos tuolla on toi risteys, on periaatteessa tämä Humppila, tossa olisi Loimaa, tämä on Aura, joo, kyllä se on sinne Ylänne Säkylä-osasta. Tämä on, hetkonen, onko tämä sitten niinku Kokemäki, Eura, jotain sitä luokkaa täällä, niin kyllä tämä Yläne varmaan aika likellä on, mihin me nyt sitten lopulta päädyttiin. Ja nyt kun tässä kattelin, niin huomaan, että mä en ole Maarianhaminassakaan käynyt kertaakaan. Suomi alkaa olemaan muuten aika hyvin. Tuolla on pikkupätkää tuommoista. Tämä tie täältä ja tämä. Mutta muuten on aika hyvä. Tämä on ilmeisesti rakennettu uusiksi, koska mä oon tämän joskus kyllä ajanut. Niin se on sitten nollaantunut. Aika lailla on sitten. Ja oikeastaan niinku Skotlannissa en ole käynyt ollenkaan. Irlanti on aika lailla ajamatta. Sitten on tämä Ranska, Sveitsi, nämä alueet täällä nyt on ajamatta. Ja Turkkia aika paljon. Kyllä tässä olisi ajettava ihan älyttömästi vielä. Mutta ei mitään. Nyt on todella helpottunut fiilis itsellä.
lopettaa tämä ja tota, näin kaiken maailman kommentteja, että mistä pelistä mä teen videota, jos te tiedätte, että mulla on joku peli tai vaikka ette tietäiskään. Tai sitten just Eurotrackista, että mistä minne, millaisella autolla, millaista keikkaa. Siinä voi olla viivettä, mutta jos tulee, niin mä oon aika lailla pyrkinyt ne ehdotukset tekemään, koska ei niitä kommentteja nyt liikaa meikäläiselle tuu. Niin kyllä mä ne jossain välissä on aina pyrkinyt toteuttaa. Ja tässäkin me lähdettiin kärry perässä silloin alkuun ja tota, no, niin sitten tuli kommenttia, että mieluummin ilman kärryä, niin kyllähän mä sen sitten toteutin ja loppupätkä mentiin sitten ilman kärryä. Mutta nyt päätellään tämä video ja meidän roadtrip, se on morjesta ja kiitoksia.